Mä kuulin juttua, että niin se täytyy saada se voima jollain välitettyä tiehen ja Esson baarissa huhuiltiin, että joku olisi Alastarolla pistänyt 6 tonnia kelloa ja sen jälkeen kytkimen sivuun. Ja onko sillä joku asiayhteys siihen, että tällä pöydällä on tämmöistä tuotetta? Saattaa olla, saattaa olla. Tervetuloa uuden videon pariin. Mitä yhteistä on tällä? Take it. Halfway. Past halfway. Ja tällä? Se on taka-akseli. Elikkä se on täällä osina. Se on Franklandin valmistama Quick Change taka-akseli, mitä käytetään tosi paljon just noissa dirt-autoissa Amerikassa. Ja tässä on hyviä ja huonoja puolia. Ja tää remonttihan nyt, me vaihdetaan tähän, lähinnä tää nyt on auki sen takia kun vetoakseli meni poikki. Vaihdetaan nämä poskilaakerit, koska niissä on pikkasen jälkiä. Muuten se on ihan ok. Eli tämähän on toimintaperiaatteelta, tämä nyt on niille, jotka ei niin tiedä mutta kartaniakseli tulee tuonne joukkiin kiinni ja se menee täältä lautaspyörän alta, veto tänne taakse ja pinioni on väärinpäin. Ja tuonne taakse pystytään vaihtamaan välitys, eli se menee, tämä menee näihin noin ja tuo menee tohon ja nämä sopii myöskin toista päin, eli yksi välitys on sekä lyhyt että pitkä, että yksi rataspari on aina 2 välitystä. Ja sitten nämä on vielä laakeroitu tonne peräkoppaan noin akselit. Lukko on torseenilukko asfalttikäyttöön ja sitten tuossa on noin vetoakseliputket ja nämä pellit. Ja tämmönen homma. Tehtiin tämmönen vähän erikoistyökalu tänään yhtäkkiä. Ja idea tässä on semmonen, että nyt kun vaihdetaan nuo laakerit, niin täytyy katsoa, että ne on simmattu oikein. Niin tällä pystytään sit mittaamaan, tää menee tähän, tällä pystytään sit mittaamaan preloadit. Ja sekä hammasvälys saadaan heittokellolla tosta. Tämmösiä hommia ja aloitetaan sillä, että putsataan osat valmiiksi ja sitten aletaan vaihtaa laakereita. Aivan vain. No niin, kuinka ollakaan Kempumatti taas purisee. Se erikoistyökalujen valmistaminen, se ei jäänyt vaan siihen äskeiseen. Katsotaan mitä tässä on nyt meneillään. No niin, meillä on tässä tämmönen ulosvedin. No, täällä on tää laakerin ulkokooli, ulompi kooli täällä putkessa, niin se ei ole piukassa, mutta kun siellä ei oikeastaan yhtään huulta ja mä haluais käyttää kauheasti voimatyökaluja, niin tämmönen pieni modifikaatio, toivottavasti tää onnistuu, niin jos se nyt sieltä sitten annetaan vähän lämpöä tälle pellille, Bell on sen amerikkalaiskielen nimi, niin jos se vähän laajenisi, niin toi lähtisi mukavasti mutta tämmöstä joskus on. Aina joskus täytyy vähän improvisoida. Joo, ei se auta. Siitä tohotin päälle ja on the road. No niin, hyvät autourheiluystävät. Täällä on on laakerin ulkokooli täällä. Monet käyttää ulosvetäjiä, kaiken näköisiä työkaluja, mutta mä otan sen ihan sormin täältä.
Noin. Nimittäin. Ja vitut. Se oli niinku laakeriko oli helvetistä. Se jouduttiin katkaisemaan. Ei miihenkään. No, nyt se on pois ja onneksi säästyttiin vähän isommilta vaurioilta. Saadaan uusi sinne paikalle. Semmoista. Aina hommat ei suju minuutissa, 2 tai 3. Tähän nyt meni vähän aikaa. Joo, pieni osa minusta kuoli tänään. Mutta huomenna jatkuu. Aivan vai. No niin, täällä meillä on tämmönen MTX Automotiven insinöörit on meille siunannut tämmöisen erikoistyökaluaihion, mistä Tuomas äsken vähän polven päällä koneisti tähän applikaatioon sopivampaa. Usein emme tällaista tee varsinkaan, kun ei ole kaupallinen yhteistyö kyseessä, mutta 8,99 niin ihana tämmönen erityistyökaluaihio täällä, että ei voi muuta kuin kehua. Paitsi vielä ei ole kyllä koeponnistettu, että kohta voi olla, että haukutaan. Onko näin? Aivan vain, katsos juu. Kuten huomasitte, laakeri on pois. Kalle, mitä tämä maksoi? 8,99. Okei, tämähän oli, mikäs tää oli? Se on MTX Tools. Okei. On syy, minkä takia toinen ulosvetäjä maksaa 100 ja toinen 8,90. Katso, mä näytän sun. Mitä tossa lukee? No lukee metalliromu. Noin. Aivan vai. Eli loppupeleissä se oli sen verran tiukasta, ei niinku yhtään piip mitään. Ja sitten otettiin niin, että otettiin kehä pois tai tää pelti pois ja ullat pois ja tällä sitten vedettiin se pois. Kostit on monet sanoo akkau kissalla pöytää pyyhkii. Ja tästä jatkuu hommat. Aivan vai. No niin, ollaan päästy nyt sitten, meillä on käännekohta tässä hommassa, eli turn back moment, eli nyt aletaan kasaamaan ja ekaksi Joukin Stefa laitetaan tonne kauluksen sisälle. Eli semmosella nyt lähdetään tästä ja sinnehän se menee kun vanhaan. Noin. Noin ja. Onko se siellä? No, vähän niinku olis. Ai että. Se on ihan viimeisen päälle. No on. Sinne se meni. Okei, sitten tää toinen puoli. Tuolta niin tulee simmit. Simmataan tää samaan missä oli aikaisemminkin. Mä uskon, että se siitä paljon muuttuu. Kun ei ole pinjonia koskettu eikä välitystä vaihdettu, vaan pelkät poskilhakeet. Niin. Sillä sitten mennään. Täytyy kyllä sanoa, että tämä asentaminen, tämä on huomattavasti joutuisampaa kuin tuo poisottaminen. Kyllä. Varsinkin kaikki oli niin piukassa, että lämmitettiin ja halkastiin ja tehtiin kaiken näköisiä temppuja. Et tietysti oikeaan työhön oikeat työkalut, että se on semmonen yksi tekijä. Noin, se on siellä. Noin. Ai että. Tuollahan näkyy jäljet. Aika hyvin se otti kiinni tonne vetoakseli kun katkesi, niin
se Joo. pää levisi niin paljon, että kun se jouduttiin väkisin lyömään sieltä pois, niin sinne jäi aika syvä tuulet, mutta ne ei siellä nyt maailma kaadu. Kovaa joo vai? Ja sitten seuraavaksi noin poskien noin laakeveden ulkokuolien laitteet, ne on nyt pakastimessa, että nyt lämmitetään noita vähän ja haetaan ne pakastimesta ja koitetaan saada paikalle, kun niihin meillä on näin pieni tää pöydämalli päässi, että me ei saa näitä päässättyä, mutta ei kai sinne lyömällä meidän. Joo, siinä meikäläisellä pikku piteleminen. Tää puoli on. Just sun suunnassa. Otat vielä vähän sitä. Ole. Ole vähän vielä näkölässä. Pohjassa. Jaaha, se olisi perä esikoottu tämmösiä mittauksia varten. Mitäs tässä Tuomas nyt sitten oikein? No, nyt mitataan. No, tässä nyt tää on vaan tämmönen tarkastus, koska me ei ole koskettu pinioniin ollenkaan ja simmattiin samoilla noin poskilaakerit, missä se on ollutkin. Ehkä aavistuksen, siis joku 0,0 jotain milliä paksumpi simmi meni sinne. Ja mitataan tuolla heittokellolla niin hammasväljys, mikä pitäisi olla noin 0,3 milleiksi muutettuna, ja sitten mitataan toi payloadi, totaali payloadi, niin noin 2-3 väliin nyttoneissa. Semmonen tehdään ja niin tästä nyt kun tehtiin tää työkalu, tämmösen mittatyökalu olisi voinut ostaa Franklandilta, mutta mä unohdin sen. Niin tehtiin itsessä, niin toi hiukan vaikuttaa siihen hammaskosketukseen, että kuin lähellä se on akselia, mutta mä nyt vähän kattelin vaan siitä oikeasta työkalusta, että noin mihin se kuuluu ja jos me nyt katsotaan tosta niin se on nyt nollassa, niin saadaan nyt, että, tai 0,9, tässä on vähän väliä tässä työkalussa, mutta sanotaan, että ollaan tuossa 0,3 huittevilla tosi lähellä, että ihan ok. Sitten otetaan toi kello tosta pois kuleksimasta ja sitten meillä on tämmönen pieni momenttiavain ja mä otan ton jalan tosta vielä pois yhtäkkiä, että pystyy pyörittämään sitä niinku hyvin ja ja noin. Ups. Elikkä tosta nyt jos katsotaan, lähdetään tosta pyörittämään, niin se on siellä, sanotaan, että 2 päältä hiukan käy. Ei nyt ihan 2,5, mutta 2,3, jotain siellä paikkeilla. Ennen kuin se lähtee liikkumaan, niin 2,3, eli ollaan tosi hyvin alueella. Eli uskoisin, että se toimii, on se tähänkin asti toiminut. Okei, no niin, nyt on mittaukset on suoritettu, kaikki on kunnossa ja nyt viimeinen kasaus sitten. Pistetään silikoonit väliin ja lyödään kamppeet nippuun ja auto on paikalle.
No niin, se oli siellä paikalla ja sieltä ei enää puutu vetoakselit ja sitten täytyy noin navat laittaa kiinni ja sitten täytyy vielä muistaa laittaa öljyt, kun mennään ajamaan, ettei käy vanha-aikaisesti. Semmonen homma oli tää viikonlopun operaatio. Joo, kyllä tässä on saanut touhuta. No, mutta eipä tässä paljon enää aikaa kisoihinkaan. Juu. Tähän on hyvä lopettaa tää video. Ja kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti oli mielenkiintoinen. Ja sitten olisi vielä yksi pyyntö. Tilaa kanava. Se on moi. Tai pistä se paikalle. Sukkulat telakoituu. Vittu mitä filmaa. Sukkulat telakoituu. Joo niin.